Ja Kairossa on toimittajamme Aleksi Kalliomäki. Siellä on ehtinyt ilta jo pimeätä. Onko tuo ulkona liikkumiskielto rauhoittanut tilannetta? No, näyttää tilanne rauhoittuneen. Poliisi ilmoitti juuri, että se on hajoittanut nyt molemmat näistä islamistien presidentti Mursia tukevista mielenosoituksista. Eli tilanne on niissä leireissä rauhoittunut, kuten myös täällä Kairon keskustassa päivä on ollut hyvinkin rauhoittunut. Itse olen jäänyt jumiin tänne studiolle ulkona liikkumiskiellon takia. Armeija tuli kertomaan, että missään nimessä 7 jälkeen ei saa enää kulkea. Ja tällä kertaa se tuntuu vähän erilaiselta. Yleensä vallankumouksen aikana tämä ulkona liikkumiskielto ei ole merkinnyt mitään, mutta nyt armeijalla tuntuu olevan vähän liipasin sormi herkässä, eli minua ei kiinnosta mennä tuonne kadulle, niin kuin ei egyptiläisiäkään sitä armeijaa sinne ärsyttämään. No, illan poliittinen uutinen oli se, että väliaikainen varapresidentti Mohamed el-Baradei ilmoitti erostaan. Kuinka merkittävästä asiasta tässä on kyse? No, kyllä se on merkittävä. El-Baradei on nimenomaan näiden vallankumouksellisten uudistusmielisten nuorten, jotka aikoinaan aloittivat vallankumouksen, heidän ideologinen johtajansa. Nämä Baradein joukot olivat yhdessä kaikkien muiden kanssa pukkaamassa presidentti Mursia palliltaan, mutta on odotettu, milloin nämä uudistusmieliset ottavat välimatkaa näihin enemmän armeijan myönteisiin vallankumouksellisiin, ja se näyttää nyt sitten tässä tapahtuvan. No, miten egyptiläiset tiedotusvälineet ovat käsitelleet näitä tämän päivän levottomuuksia? No, kun armeija tökkäsi presidentti Mursin palliltaan, niin islamistien kaikki kanavat suljettiin siinä samassa touhussa. Valtion tiedotusvälineet ovat aina olleet hyvin armeija- ja valtionjohdon myönteisiä. Eli tämä tiedottaminen on ollut hyvin yksipuolista ja armeijan myönteistä. Aleksi, vielä oma arviosi. Mitä Egyptissä nyt tapahtuu? No, tilanne jatkuu ihan varmasti epävakaana, enkä pysty kuvittelemaan, että muslimiveljeskunta tämän päivän väkivallan jälkeen suostuisi mihinkään neuvotteluihin tämän uuden väliaikaishallinnon kanssa. Kiitos, Aleksi, ja pysyttele suojassa.